Vitun homo! Mikä sumopainija toikin on? Niinku jos sä taistelet vastaan. Harmiton tuolla saatanan lohikärme tappaja keihäsoloon verrattuna. Ville. Vai sä laittaa videon YouTubeen? Ei. Miksi? Se on hauskaa. Niin kerrankin se otti kunnolla hittiä, mutta ei enää muulla ei tapahdu. Mitä vittu Brian tekee? Hei, minä olen sinä. Mitä Johnnykin tekee? Saatana. Niin, jumalauta, Demet saatana teidän kanssa. Voisi pelaa ODST:tä tämän jälkeen. Mun mielestä ODST:ssä oli paras hahmokampanja ikinä. Niinku sinä, mene. Ei vasara! Ei vittu! Ei mulea! Helppo, onks sulla mulle? Onks joku seksitalo? Sä oot ollut Starcraftin kesä, tiedä mikä mulle on. Joo. It's like you have Preston Snickers in zombies. Vittu, sehän on kiva. Sehän on vittu kiva. Ei vittu, jos se teki sen lävistyksen. I know. Don't Ei vittu! Sieltä tulee vasara, sieltä tulee vasara.